Tervetuloa iltapäivän session pariin. Täällä tänään puhutaan metsäpaloista. Nimittäin Ruotsissahan, kuten kaikki tiedätte, niin 15 000 hehtaarin metsäpalo herätti keskustelua myös meillä täällä Suomessa. Ja nyt puhutaan metsäpaloihin liittyvistä ongelmista ja asioista tämän Ruotsin esimerkin valossa. Täällä keskustelijoina meillä istuu jo lavalla valmiina meteorologi Ari Venäläinen Ilmatieteen laitokselta, pelastusjohtaja Martti Soudunsaari Lapista, paloasemamestari Jorma Virtanen Satakunnasta ja palomestari Mika Viertola Pohjois-Karjalasta. Tervetuloa kaikille. Ja tämän aiheen meille alustaa vieraamme Ruotsista, Fire Chief Lars-Göran Uddholm. Floor is yours. Hello everybody. And first of all, I want to thank you for the invitation to be here and tell you about what I used to call my summer work last summer. It was a large fire, and I was involved in, you could say, sort of the peak of the fire, but in the beginning of handling the consequences. So I'm going to tell you a bit about the fire, how it developed, how it increased, and then I'll speak a bit about how did the society handle it and what did we need to think about to handle it in a situation like this. And feel free to ask. It's a bit difficult to see if you ask because I have the light in my eyes, but anyway, if there's something I say that you not clear about, just ask me. And once again, thank you for having me here. This fire, it started in the 31st of July. We had a period of very dry weather and very warm, unusually warm. And the weather conditions were actually perfect for firefighting. Or actually not perfect for firefighting, but for fires. So we had several fires also in this area. But what's interesting is, why does this fire develop as it does? And could we have foreseen that? Was there signs of that this fire is not going to be the fire that we can handle as usual? We need to do it in a totally different way. Oh, let's see. As I said, very dry. The humidity was less than 30%. The temperature above 30 degrees Celsius for several weeks. And also quite windy. The fire starts in an area where they've been taking all the trees down and then been taking the timber away, but they left what we call grot. It's the roots, the tops, and the branches in a huge pile. It took maybe 20 minutes before the fire reached that pile. When the first alarm came, it was about 30 to 30 meters. And when the first fire service arrived, it was more than 1 kilometer. So it grew rapidly. What you can see here is the first commanding officer in place. And he is giving the first report, and he says, it's a very big fire. It will take several days to sort of go around and handle it. But he didn't sound like, this is a huge fire, I need more resources. He was just into, we're going to deal with it in the same way as we usually do in fires like this. Rather quick, media was responding, and very much a big but usual fire. Nothing dangerous, not threatening anything else, but the areas where it was going on. Helicopters were used. We have
not so many helicopters from the Swedish military forces. So we also have to use civilian helicopters, civilian operators. And they have small helicopters like this and a bit bigger, medium, you could say, helicopters. The Swedish helicopter from the military service, there are heavy helicopters. And I'll be back to what that means, actually, in sort of firefighting. You can see it's spreading. This is on the second day of the fire. And it's an airplane that's flying over to see how far and how fast does it spread. Here's what it looks like on the ground. Now we are up to having about the second largest fire we ever had in Sweden in just 2 days. But there's still no one thinking about, is it maybe, do we need to handle it in another way, or can we go on as usual? So we are just going on as usual. We have our own forces. The military people are not engaged yet. And we have helicopter assistance. Now you can see it's a rather big area. At this time, the county council, they are in Sweden, they have a responsibility to follow up and see if there's a need of coordination between different fire services. At this time, it's two municipalities and two different fire services working in the area. It starts in one municipality and spreads over to another. So there are two involved. And they have different fire services. But when they ask the fire commander, he says, it's big, we haven't got control of it yet, but we needn't have any help with coordination. I was involved in this fire because of a question sent from one of the fire commanders to the Stockholm area, where I usually work. And they were asking for people, commanding people, officers, to come and support them because it was ongoing and they were planning to do it for several days. So they needed reinforcement. And I said, of course, our organization, we will provide you with people. And I also said this was on a Friday. In case you need, I can go there because I'm starting my vacation now. So I can go there and take some shifts. But I got a very calm answer. No, it's no need for your competence here now. We need more other officers. So I actually stopped following this very close. We were going on. And as I said, it was very, okay, we can handle it, no need for it. But now, on the 4th of August, we start to see that this is not a usual fire. But I can say that the rescue command, it hasn't now, at this point, understood what's happening out there. And I'll show you a picture coming up here and how it develops. So you see what I mean. This is from the same airplane as I showed you before. And you can see the flames up here. We're not quite sure whether this is the sun or if it's just ongoing fire in the smoke. But now it's a very big fire. And I've been speaking to people who lives underneath where the smoke comes. And the temperature rises from 34 to 45 to 50 degrees Celsius. And it's totally dark and it's impossible to speak because it's like thunder, ongoing thunder all the time. And of course, now we have lost control of it.
This is the area where it occurs, and here's where it starts on Thursday. It grows, but not so much till Friday. But you can see on Saturday morning, during Friday, we have had this growth. And on Saturday, we get almost a double area. And now it's has become the biggest fire we have ever had in Sweden in modern time. And now we're on Sunday. And here you can see, this is not so much wood here. It's what we call in Swedish a mosse. It's not so much that can burn there. So it makes a move around it. But now on Sunday, we also have this where sparks is thrown out from the fire and starts a new fire a bit off. And the largest jumps of these sparks is documented to over 1.5 kilometers. So if you compare that to when you make sort of a line and you make it 20 meters wide and you think that's good, here we'll stop it, then you have a jump for more than a kilometer. It's impossible. But actually it's now it's Monday morning, and people in the area, especially these living here, they know this is an ongoing fire. It's been since Thursday. They don't, as I said, feel any threat from it. It's ongoing, but they don't feel threatened by it. This is Monday lunch. And you can see we have had a rather big area that's been lit since the morning. But now is when all things happen. And in this next 4 hours, this is happening. So now it's spreading with over 3 kilometers per hour. And very sad consequences up here. One guy who is in the area loading timber to his truck, the fire is around him, and he is caught in it, and he doesn't survive. He was going to be relieved from another, and that guy we managed to save, but very, very severe burned, severely burned. And he was in hospital for almost, this is in July, almost to the end of December. But I met him, and I met his parents, and he is rather well now. In this area, there's here some villages, and they are now evacuated spontaneously and also by demand from the commanding officer. And what's happening now is that it's ongoing. And this lake here, it's about 600 meters, and we feel rather safe. But we have a worst case scenario that says that this small village that's up here, called Norberg, the fire will reach it at 9:30 in the evening. So, and now it's also two other municipalities. This is Fagersta and this is Norberg. So now we have 4 municipalities and we have 3 different rescue services. And the fire chief in this area, he calls the politician here in Norberg and says, her name is Åsa. Åsa, I think you need to call your crisis management group together, because we have a worst case scenario that the fire will reach our village in 4 hours. And she then calls together a group. It's politicians, it's other people working in the municipality. It's a rather small municipality, only about 6,000 people living there. And she says, what I think is very good, she says, as a planning condition, we are planning for that tomorrow we have to run this municipality without any place to be.
the houses in the central part of the municipality are all burnt down, but we need to be managing the society as good as possible. What do we need to know? That's what you are going to plan for. Of course, she hopes that she's not going to have to use these plans. But anyway, she said, this is what you have to plan for. Anyway, we weren't so safe, as you can see. It just jumped over the lake, and it jumped over here as well. But this is how big it came to be. When this has happened, the wind turns. It's been up to 15 meters per second during the afternoon, and it turns and it starts to go from the north. So the spreading stops here. But now we have over 1,000 people evacuated. We have about 1,200 cows evacuated, 800 sheep, and a lot of damage. And I used to say like this, now the fire, okay, in the beginning the fire was the main thing. Now the consequences in the municipalities is the main thing. We need to handle how does people feel? How do we manage to have somewhere to live for these people? There are around 15 buildings here that people were living in. How do we take care of all these? And this is also the time that I get the question back. Are you still interested in coming here? And I haven't followed it, so I don't know about this development. So I say, of course, I'll come. And I got the question I do a lot of presentation of this, and they say, how did you think when you said yes to this? Yeah. I can tell you the answer is I didn't think, because then I would probably haven't said yes. But anyway, in Sweden, now it's a different type of media coverage now. And they're also saying the fire service doesn't manage it. We need to do something else, and what should we do? And then we have in Sweden the county council. And we have the governor. Here's the governor. And he has the possibility to take over, as I said, the coordination, and then he can appoint someone to be in charge. And that's when the question comes to me then. And I say yes. And so I arrive at the scene on Tuesday morning, after the as we call the Black Monday, when these terrible consequences occurred. So I got 2 hours before the meeting with the governor, and I, together with a few of my colleagues, we wrote on flip charts, what do we need to handle, and in the next, how do we organize to do it? And then I committed to 2 flip charts under my arm, meet the governor, and he's not used to have decision-making based on 2 flip charts. There's a lot of more papers, usually. But I start to explain. I put them on the wall and I start to explain how I think we can handle this. And he says, stop. Who actually are you? Who are you? Coming here saying you will take care of this. It hasn't been so lucky before. There have been a lot of people saying the same. Yeah. So I explained a bit about my background. I've been involved in the work after the tsunami. I had a big fire in our area 15 years ago and so. He listened maybe for 1 minute and said, okay, that's fine, I'm satisfied, let's go. So I was appointed, 10 o'clock. And I called some friends and said, can you come here? I need you. And I've been checking the day before, so I know they would come. And they arrived at lunchtime. So this is, in English, what it means. The county council takes over responsibility, takes over coordination, and they appoint someone who is in charge. This is the first organization
In Sweden, we don't have a standardized model of handling crisis. So either you could say it's an advantage because you can do as you want, or you could say it's not so good because you can forget things. But this was anyway the way we started. This is involving maybe 20 people. And the main thing for this organization was to see to that everything that needs to be taken care of is taken care of. We were growing. We were bringing in more people, more military people, because we had to put this fire out. The resources that were involved in the firefighting when I arrived, if you put them around the fire, they'd been almost a kilometer between each firefighter or military person. Of course, you can put a fire out with that. You need more people working. And you need more people working on the ground. So we started to bring in more. And this is, as I said, where you start. This part is handling the fire. This is handling what's happening in the municipalities. This is information and logistics. Firefighting, forest firefighting is logistics. You need, there's hundreds of vehicles, thousands of people, at least we had 600, and there are people coming in, people going off. So, and we also had armed forces on ground and in the air, and the county council working together with us. This is a bit of what we are handling. You can say there are about 600 people involved during the same time. And there are people sleeping, going on the next shift, so maybe around 1,000 people. We need to find somewhere to stay. They need food. We need to find gas for all the trucks, all the pumps, all the volunteers. This is just a picture of what's involved in this operation now. As I said, we're growing, and this is on Thursday. You could say that's our peak. We got a question from the Swedish government, how much does this cost? What's the cost for this? And we started to find out, calculate. There's helicopters, there were airplanes, and so. So we said about 8 to 10 million Swedish crowns. That would be about, take 1/10 of it in euros, a bit more. But anyway, each day. And we say we'll have to go on for at least maybe 1 week. And I think the cost in total will stop somewhere between 140 and 170 million Swedish crowns. And we got money from the government. They said we'll support that money. Because the municipalities here, they are so small. They have a budget, Norberg, as I mentioned, they have a budget in total for their whole ongoing business 1 year in 280 million. So it's, of course, it's impossible for them to handle the cost for this. Now we also brought in the police, the Swedish Civil Contingency Agency. They were involved, but they weren't involved in the staff operation. But now they are. That's good. This should have been started earlier, should have been on the first picture, actually, because the legal issues, the economics, IT, you need to be connected to the internet, you need to exchange information that way, and administration to document what you're doing. All the documentation, you need it, and you need it from the beginning, because otherwise you can't go back and look who was taking that decision and when. So this must be from the beginning. This is what was called evacuation. You can see it grows. Now we are handling consequences. We are still planning for evacuation. Infrastructure problems, roads, railroads, electricity. There are a lot of problems. Doesn't work. We brought in experts, insurance experts, fire experts in fire weather index. And we also have experts from what we in Sweden call LRF. They are
interest organization for farmers, and we also have for forest owners. And gifts. That was a totally new issue. People started to send gifts. So we had to have a whole storage building just filled up with gifts. This is voluntary rescue group. We also brought them into the staff. We should have done that earlier. They were very valuable for the information, for the organization. Information, there are now 35 people working here. Media is covering, and we have other information. You know, on Facebook, the county council in Västmanland, they had a page on Facebook. They had 120 likes on it before the fire. On Wednesday, they had 13,300 likes. That's the difference. There were about two or three people all the time just answering questions on Facebook. And the most read, what we published on Facebook, was over 500,000 people that read. And we also said that all the information that we are presenting shall be available at the web page of the county council. And that worked for a while. But on Wednesday, we had 220,000 unique visitors, and that doesn't their web page handle. So it went down. We had to increase logistics. And the incident command is still working. Media coverage in all areas. My own role in media coverage, I decided to be the one that is speaking in media, although I was the boss, the overlord command. Because, as I said, people had lost faith in the rescue service. I thought, we have to restore this. And I met people that said, it was so good when you came, because it was a contingency in this. You came all the time, you came back, and you said, these are my decisions, this is what we are working for. And people appreciated that. So I would do it again. I know there's someone saying that you shouldn't be there yourself, you should send someone else. But I think this is the way I would do it again. This is the coordination staff, and here are all the functions in the staff represented and all the parts that we are working together with. So, for instance, here is the Anna. She's working with information. This is the military representative. This is actually the chief of staff at this time. So he is, although he has a green uniform, he is the chief of staff in the coordination staff. So he is my right hand. And he is running a civil business. And that's because he knows the society, not because he is a military chief of staff. I met him before, I know that he is very good, so that's why I asked him to come. And this was an experience that I brought with me from Thailand, because in Thailand it was the same. I had military chief of staff, and it worked very well. So I'd say it doesn't matter where you come from, it's what you do that's important. And this guy sitting here, he is the security officer in Westinghouse, a company situated in Västerås. He was, Westinghouse offered him to come and work with us, handling security. Maybe you felt the smoke. It was almost brought to Russia and up in the north to Greenland. So it was a huge area that was covered. At least you could smell it. This is the airplanes, and I got a question several times, why don't we have it in Sweden? I would say we don't need it in Sweden, but we need to be better to
to tell when we need them. Because now they told on Sunday that we need these airplanes. And it takes 10 hours to fly from Rome to Västerås. And they need to refuel, and maybe they also need to sleep. So you can't ask for them on Sunday and think that they should be there on Monday. You need to ask for them on Friday. And on Friday, you don't know what's happening on Monday. Or at least you're not sure that it's going to happen. So it's a bit risky. Maybe you call for them and you don't going to need them. But I think we need to deal with that, because these are professionals. When they came, we thought we'll teach them. We'll give them a quick lesson in how we fight forests in Sweden. Okay. They do nothing else. They fly these planes all the year. They had 9 ongoing fires in Italy where these planes were operating. They have 16 planes. They are professionals. So on the second day we said, you get this area, fight the fires in your way. They are very effective. When they were as most effective, they in 3 hours they put 50 drops, and each drop is 6 cubic meters. It takes about 15 seconds for them to refill water on the surface, 400 meters. So very good. But you must. We put a question out on ERCC, the European Community, and said, "Can you help us?" France, Italy, and Spain responded, and we got 2 planes from Italy and 3 planes from France. They stayed for 4 days. As I said before, 220,000 unique visitors made this site go down. So we need to find another way to present the information. And then we have Facebook, and we also have what we call crisisinformation.se in Sweden. I think you need to think about that. How does your organization, your web page, how does it work? How many visitors can you handle? This meeting, this is the pilots and the mechanics that's operating the planes. We had this on the third day of their visit. We should have had it the first day. That's what we learned. And this is what I talked about, the gifts, all the gifts that needed to be taken care of. And we were located in a ordinary place where they have meetings and so, not any special staff rooms or any fancy equipment. Whiteboard, flip chart, maps, and it worked. So, okay, you can have these pre-organized rooms, but maybe you won't be in it when it's an occasion like this. Then you need to function with what you got. The first rain in several weeks. 6,000 sharings on Facebook. But it only lasted for 10 minutes. So it didn't have any real, make any real difference. This is nothing new for you. I think the fire was ongoing. I was in the area 3 weeks ago, and we didn't see any ongoing fires, but we're not quite sure. The area has been covered with snow, very much snow, but maybe it's still ongoing underneath the surface. I talked about this. And the interesting thing is, why
don't we understand that all these conditions together make this situation a bit more tricky to handle than an ordinary forest fire? There's a lot of evaluation ongoing, and hopefully we will learn from it. But if I look back, 2006, 2008, there are a lot of articles written about this. You need to be stronger in the beginning, call for resources and let them go back if you don't need them. No, we didn't do it. Not this time either. We got a lot of use for the military helicopters. This is actually an offer from the military people that this is a group of people that had their homes burnt down. And we can't let them go back on the ground because it's too dangerous. It's a lot of trees and still burning, trees falling. So they are offered to fly over and see their home, if there's any home left. And or actually what's left. And it was very appreciated. Maybe you've been in forest fighting, and you met some of the farmers. And I, just once, I'll never do it again, I happen to say, but it's only a forest. And I compared it to a home. But then they told me, a home, you can rebuild it in 1 year. I'll never see a forest in this place again. And it was my grandfather that planted this. And he gave it to me, and I was supposed to give it to my kids. So, just wood. Don't ever say it. There were a lot of things that were special in this, and this is one thing. We don't have that organized in Sweden. So, and the situation is ongoing. Then we have a coordination between all involved. But when it's sort of a stand down, as for instance when I say it's under control, I said the 11th of August, and then on the 11th of September, I said, now we are ending my role, and the responsibility is left back to all the farmers, the societies. Then everyone said, no, you can't just leave us with this. We need then an ongoing coordination in the restoration period as well. And if you go to, for instance, to the US, they have this, they set up this, it's FEMA that sets up the joint field office. And the purpose of this, of a joint field office is to bring the society back to business as usual, as smooth as possible. And we did the same here. So this is actually a colleague of mine who has responsibility for, together with all these group people in the group, to bring the situation back to normal, as smooth as possible. And one thing they said is, there's no one that has committed suicide as a result of this, because we had, maybe someone heard of it, in 2005 we had a big storm called Gudrun, and there were more people that killed themselves after than were hurt or killed by the storm. So we said there's going to be zero suicides in this. But there have also been a lot of other things. How do we handle the burnt wood? Because there's so different. The landscape is totally different. And what came up during the autumn? The hunting season. Can we hunt in this wood? Of course we have. Because the animals were back there. They came back almost in the last part of the firefighting period. And so there's a lot of issues they had to deal with anyway. So you could say that when I turn in my phone,
on Facebook that said next time give him a better phone. Åke, who is his name, he took over and he continued the coordination but without the rescue moment in it because the rescue was over. So the fire and rescue service pulled out and the coordination through the county council continued. Yep. We had almost a zero vision of injuries in personnel. Burnt feet, of course, but not any really severe injuries. The police officer that was run over, it was, as they say in Sweden, someone known to the police before. So I don't know what happened, but it was not, she was rather badly hurt. But anyway, over 2,500 people been involved in this, and not any big injuries. That's good. And you can see here the cost, 1 billion. That's not clear yet because we don't know how much of the burnt wood that we can reuse. So it could change, but anyway, it's a big cost. I think the helicopters cost around 50 million Swedish crowns in total. I don't know what the planes from Europe cost. The Civil Contingencies Agency who has handled that, and I don't know the figures. 3 weeks after the fire, this is coming up. I don't know what's called in English. In Swedish we call it nävor. It's very special because it can lie in the ground for 50 years and they are not growing until there's been a fire. And today, almost half of the area is going to be a naturreservat. I don't know, maybe. So that we can follow and see how does the forest recover. Nope. Yeah, that's my story. I made that statement and someone said, think it was so good, so they put it in the slide. I would say it was the first time that we in Sweden handle a situation like this because we have moved from, if I can compare 15 years back when I had a fire in my area, we had these military forces with people drafted. There were a lot of resources. We don't have it today. It's much more narrow military organization. And we have also said that volunteers are not, we can't rely on volunteers. We need to have professionals. But I think this is, what this fire has proved is that it's totally wrong. We need whole of the society. We need all these volunteers to run and be able to run an operation like this. So I hope that the volunteer organizations are going to have a new start in Sweden and be more regarded as needed, not as not wanted. Yeah. Okay. Any questions or? Let's see if we have questions. Oh, there's someone asking there. Can you see that? Which one you want to answer for? Oh, that request was put in place before I arrived, so I can't actually answer
if it was fully agreed, but I think it was. But what we discovered is that we are not used to it. We don't have any routines that run smooth. So it took a rather long time. The second question, 3 days. As I said, we regarded the fire as an ordinary fire, and it kept on growing. And in the first, we used just one small car for the commanding officer. Then we brought in a container to establish a smaller staff. And then we took this, I don't know the English word, but anyway, it's like a hotel where you can have conferences. We started with a few rooms, and then we had all the hotel rooms and all the conference rooms in the whole building. And there's a new one that the 350 firefighters fighting 13,000 hectares. Yeah. Was that correct? It was more than 350, but not at the same time. I think we had around 150 firefighters and 200 military people on the same time. But in total, there have been over 2,500 people involved. And most of them are military, but also there have been people from 170 Swedish municipalities participating in this. So in total, putting out the fire was something like 2,500? In total, over time, over 3 weeks. Over the 3 weeks, yes. Yeah. Correct. But we did it as, you can say that on Monday, it became a national issue. It was not a regional issue anymore, it was a national issue. Maybe it was, when I was appointed, I made it a national issue as well, because I said, we need to find more firefighters. And they asked me, where do we find them? And I said, call the one who has rainy weather the last week, because they can probably have some people that can come here. And there's one question on the floor. I have a few questions. You mentioned that there was 200 different forest owners which was involved with. Was there many big forest companies involved this amount? You can say there were three big companies and the Swedish church. They were the ones that were... And the others were rather small. The biggest company, they had a bit over 5,000 hectares. So that's it. But most of them were small. Okay. All kind of risk analysis is nearby my heart, and I'll ask you, do you have forest fire risk analysis in Sweden made by forest professional or rescue services? For example, where are the most flammability forests? I'd say that it's done by the rescue service, and some of the rescue service has the competence of for instance, fire weather index or so. But I don't think there's actually no one using other experts. But you could also say, how do you regard in Sweden that we have an exceptional situation, that it's very dry, it's very high, unusually high temperatures, and very windy? Because if I go to California and they have that situation, they have red alert, and everyone is aware of that. Now it's dangerous to be careless with fire or smoke in the wood. You actually can't, don't even go in the wood because it's so vulnerable. But in Sweden, we just keep on going as... And I didn't say it because I don't know the word in English, but it was a machine that was working in the wood that started the fire. Okay. Do you have special forest fire equipments in Sweden? For example, special vehicles or special tools for firemen?
Yes, we have set up by the MSB. We have around 17 or so depots that, and we use 10 of them here. It hoses, pumps, and other equipment. We also have these sprinklers you can put there, so you needn't have a firefighter standing there. You put them there, and they like watering a field. Mm-hmm. Okay, no more for the- Any questions from the floor? Mä tiedän, että siellä on, mutta tarkoitus on ottaa vähän muidenkin kysymyksiä. Onko täällä salissa joku, joka haluaa vielä kysyä tästä asiasta? Eipä näy olevan innokkaita. So, there is one. Okay, so have you estimated how extreme these weather conditions were? So, is it once in 10-year event or once in 100-year event or something that happens every summer somewhere in Sweden? Mm. And the other question, do you apply some kind of, or did you apply some kind of fire spreading model so that it takes into account wind direction and calculates where mm-hmm. fire is going? If you look back, you can say that around every 8 years we have a fire that could have been this big. So it's not 100, it's more like a 10 years between it. Yes, we brought in on, if I understood the question right, we brought in on Saturday an expert that used the fire weather index to forecast how the spreading would be. Okay, there's another question from the wall. What kind of situational picture system you used at the fire? How often did you have briefings? The last part is easy, every fourth hour. So in the beginning, then we started to make 6 hours between them and so. But in the beginning, every 4 hours. And we had very short briefings because otherwise you just sit in a briefing all the time. So and just to report, what is your need of coordination? And who are you going to coordinate it with? The first kind, the first part of the question is, would flip chart be a good answer, whiteboard? Actually, no, we had no situational picture system. We have a few systems in Sweden, but we didn't use it. It was not in place. But you could say that when we had these meetings in the coordination staff, as I was talking about, we distributed what was said there because someone took notes, and we distributed to all the societies around it, and that you could say that was the situational picture at the time, and it was renewed every fourth hour then. But no system, no fancy system like that. Okay, thank you very much indeed for this very interesting subject, and yes, thank you. Thank you. Ja jatketaan täältä lavalta sillä tavalla, että meteorologi Ari Venäläinen, ole hyvä. Kiitos. Lähinnä kai meillä tässä yläotsikkona on se, että voisiko tämä tapahtua Suomessa ja miten sen estää. Joo, eli mä tuun ilmastotutkimusyksiköstä ja ollaan kehitetty näitä metsäpaloindeksejä vuosien varrella ja laskettu monenlaista niistä. Ja kysymys on siis, voisiko Suomessa tapahtua vastaava ilmastollisesti. Tässä kuvassa on verrattu nyt tämän Saalan paikkakunnan tätä vaivevedeindeksiarvoja Jyväskylän lasketuihin näihin indeksiarvoihin. Vasemman puolessa kuvassa on niin kuin, kesän aikana niin kuin päivittäisten arvojen vaihtelu. Sininen on Jyväskylä ja punainen on se Ruotsin paikka. Ja kuten nähdään, että se vaihtelee hyvin paljon nuo arvot, ja siis tämä viiva täällä on mediaani ja 50% päivistä on niin kuin tämän laatikon sisälle. Nähdään, että suunnilleen yhtä isoja arvoja tulee niin kuin Suomessa, kun tulee täällä Ruotsin
havaintojen pohjalta laskettaessa. Vasemman puolessa kuvassa on sitten niin kuin kesän keskiarvot laskettuna näille kahdelle paikkakunnalle. Ja ne hämmästyttävän hyvin niin kuin seuraa toisiaan, eli siis ilmasto on aika samanlainen, vaikka välimatkaa näillä paikkakunnilla on aika paljon. 2006 oli Suomessa hyvin kuiva kesä ja se poikkeaa paljon tämän Ruotsin paikkakunnan tilanteesta, että silloin meillä oli hyvin korkea paloriski. Eli vastaus on, että Suomen ilmasto on yhtä syttymisherkkä kuin Ruotsin ilmasto, että ei tässä ole mitään perusteita. Tämä kuva nyt vaan kuvaa, että miten tämä kesäaikana vaihtelee tämä syttymisherkkyys. Täällä on jälleen se kanadalainen metsäpaloindeksi, voisi olla ihan yhtä hyvin suomalainen indeksi, että samalla lailla ne menee. Ja nähdään, että se välillä on nollassa ja sitten tulee näitä hyvin korkeita piikkipäiviä, että nopeahan se on vaihtelu meidän ilmastossa. Sitten mennäänkin jo tulevaisuuteen. Eli tässä on nyt arvioitu, mitä sitten voi tapahtua tulevaisuudessa, miten näille indekseille tapahtuu tai metsäpalovaaralle. Tässä tämä sahaava viiva kuvaa ilmasto- tai säätietojen avulla laskettua palon syttymisherkkyyttä. Ja se on laskettu se, miten paljon yleensä milläkin indeksien arvolla palaa Suomessa metsää. Eli täällä on nyt sitten hehtaaria. Eli siinä on aika hyvä korrelaatio tämän indeksin ja palaneen alan välillä. Noin 0,6 luokkaa. Ja sitten tässä on näitä söhernä hyvin paljon viivoja. Nämä on kaikki on eri ilmastomalleilla laskettuja arvoja, mitä tulisi tulevina vuosikymmeninä tapahtumaan. Ja tässä on kaksi paksumpaa viivaa. Ylempi viiva on niin näiden keskiarvo. Ja siinä tapauksessa nämä kasvihuonekaasupäästöt, niitä nyt ei juuri rajoiteta ja alempi, että niitä rajoitetaan aika voimakkaasti. Ja ehkä tässä niin johtopäätöksenä voisi sanoa, että tämä 2006 tämä piikkitilanne, niin arvioi, että sellaiset olosuhteet niin tulee aika lailla tyypilliseksi sitten muutaman vuosikymmenen päästä. Mutta se vaihtelevuus todellakin säilyy, että siellä on niin tulevaisuudessakin hyvin pienen riskin olosuhteita, mutta toisaalta taas selvästi isomman paloherkkyyden tai paloriskia vuosia. Eli yhteenvetona Suomen ilmastossa nämä palot on ihan yhtä mahdollisia kuin Ruotsissa. Vuodesta toiseen ja kesän sisälläkin on paljon vaihtelua ja näyttäisi, että tulevaisuudessa tämä riski tulee kasvamaan edelleen. Onko Arilta? Arille kysymyksiä? Kysyttävää Arilta. Harvinaisen selkeä ja ymmärrettävää. Kiitoksia. Ja sitten pelastusjohtaja Martti Soudunsaari Lapin pelastuslaitokselta. No niin, hyvät opintopäivien osanottajat. Minua on pyydetty pohdiskelemaan, että onko suurten metsäpalojen aika ohi. Niin kuin tuossa ilmastotutkija äsken sanoi, niin mahdollista on. Ja tuo otsikko on vähän raflaava ja retorinen. Samantyyppisiä kuin aamulla täällä lauteilla oli poliitikkojen vastaukset, että on ja ei. Mutta mä tässä omassa kommenttipuheenvuorossani keskityn, mihin perustuu se, että suurten metsäpalojen aika olisi ohi. Muutaman väitteen tuon esille. Ja jos ei näin ole, niin mitä meidän tulisi tehdä? Erityisesti viimeaikaisissa puheenvuoroissa metsäalan ammattilaiset ovat nostaneet esille seikkoja, että suurten metsäpalojen aika Suomessa voisi olla ohi, tai ainakin niiden riski on pienentynyt merkittävästi. Mutta kuten kuultiin, niin Suomen länsipuolella ja kuten tiedetään Suomen itäpuolella, samantyyppisissä ilmasto-olosuhteissa, metsäolosuhteissa palaa säännöllisin väliajoin ja joskus isostikin. Olen kuullut moneen otteeseen tämän lainausmerkissä olevan väitteen, että metsäpalot ei ole Suomessa ongelma. Totta onkin, ei ne ole ongelma, oli tarkastelujakso 100 vuotta tai viime sotien jälkeinen aika.
keskimääräinen paloala on vähentynyt aivan dramaattisesti tämän historian tarkastelun aikana. Ja maapallon havumetsävyöhykkeellä Suomessa metsäpaloja on poikkeuksellisen vähän. Ja keskimääräinen paloala on kehittynyt, pinta-ala on 0,4 hehtaaria. Se on jo niin pieni keskimääräinen ala, että oikeastaan parempaan tulokseen ei päästä. Tai satsaukset pitäisi olla kyllä äärimmäisen kovia. Voi kysyä, että onko se enää tarkoituksenmukaistakaan. Pienialaisia paloja on edelleen paljon ja voi olla tulevaisuudessa niitä on vielä enemmän. Mutta sama kysymys, kun 90-luvulla loppupuolella Tammelan palojen jälkeen, ja silloinkin käytiin Ruotsissa tutustumassa 90-luvun paloihin, niin olemmeko tuudittautuneet tähän hyvään tilanteeseen, tähän hyvään kehitykseen, vai pitäisikö meitä jälleen herätellä? Tässä olen lainannut Henrik Lindbergin metsäalan ammattilaisen Hämeen ammattikorkeakoulun esitystä, minkä takia tässä on lueteltu tekijöitä, en ryhdy käymään niitä kaikkia läpi, mitkä tekijät pienentävät suurten palojen riskiä Suomessa. Eli metsäalallakin on eri koulukuntia ja metsät meillä kasvaa hurjaa vauhtia harjoitetusta metsähoidosta huolimatta tai sen takia. Ja sitten tuolla ihan alimmaisena täytyy myös muistaa tämä meidän oma toiminta ja vaikuttaminen metsäpalojen torjuntaan. Tehokas torjunta, varoitusvalvontajärjestelmät, operatiivinen toiminta, etupainotteisuus, metsäautotiestö, hajautettu tiheä paloasemaverkosto, etupainotteisen lentoaseen, lentosammutuksen käyttö, ainakin meillä tuolla Pohjois-Suomessa, vaikeissa olosuhteissa, riskikohteissa, etupainotteisesti helikopteria sammutussakin käyttöön. Siis omilla toimenpiteillä ollaan vaikutettu, että riski on pienempi ja myös metsähoidollisin toimenpiteillä. Mutta vaikka se riski on pienempi suuriin paloihin, niin todennäköisyys sille, että se suuri palo joku kerran meidät yllättää vielä. Väitän, että se suuri palo on täällä meilläkin mahdollinen. Riskialueita, ne varmaan vielä Mika omassa esityksessään tulee puuttumaan tai täsmentämään, mitkä ovat riskialueet. Yli 80% suojelualueista on Lapin läänissä. Ja me ollaan parina vuonna oltu aivan luonnonpuiston alueelle saatu pysäytettyä viime kesänä viimeksi ja pari vuotta sitten UKK-puistossa. UKK-puistossa riehui iso maastopalo, joka oli luonnontilassa maurimyrskyn 1982 jälkeisen maurimyrskyn tilassa. Voitte arvata, kuinka vaikeakulkuinen maasto se oli sammuttajille. Ilmastonmuutos, mikä tässä tuli esille, nämä olosuhteet, juuri kerrotun kaltaiset olosuhteet ovat otollisia, mitä Ruotsissa tapahtui. Pitkään jatkunut kuivakaus, indeksit tapissa pitkään vuorokausitolkulla. Ja kokeneet metsäala-ammattilaiset ja sammuttajat sanovat, että tuuli on sitten aivan ratkaiseva tekijä. On tietty kynnysarvo metriä sekunnissa. Ja vielä tuulen pyörteisyys, puuskaisuus ovat niitä riskitekijöitä, että suurin palon mahdollisuus on olemassa. Olemmeko varautuneet? Olenko varautunut siihen, että saman vuorokauden aikana kymmenkertaistan tai satakertaistan organisaatio? Ryhdyt etupainotteisesti metsäpalon sammuttamiseen. Ja tässä on lueteltu monia muita resurssointiin liittyviä asioita, resurssin saatavuuteen liittyviä asioita. Tilanne on aivan toinen kuin menneenä vuosikymmeninä. Puolustusvoimilta saatava apu, miehistöapu
on aivan marginaalista verrattuna 70-luvun suuriin Pohjanmaalla raivoneisiin metsäpaloihin. Etupainotteisuus lentosammutuksessa, se on meidän kokemus ja oppi ainakin. Entä sitten, jos tarvitaan kansainvälistä apua, olemmeko me valmiit sitä ottamaan? Ensimmäinen HNS-kurssi on ilmeisesti toukokuussa nyt sitten opistolla. Jokainen pelastuslaitos tässä joutuu sitten tämän HSN, kansainvälisen avun vastaanottosuunnitelmankin laatimaan. Metsäpalot eivät ole ongelma, toivottavasti niistä ei myös tule ongelmaa. Kiitoksia. Kiitoksia. Täällä on tullut viesti seinälle kysymys, johon Martti voisit varmaan heti oman käsityksesi heittää. Tarvitaanko pohjoismaista sammutuslentokonepäivystystä ehkä Baltian mukaan? Ei meillä varmaan tässä tilanteessa ole sellaiselle mitään taloudellisia mahdollisuuksia ottaa päivystykseen. Mutta ehkä tuosta Ruotsin kokemuksestakin, niin jos se tarvitaan, niin mahdollisimman aikaisesti, etupainotteisesti, koska sitä kalustoa on Euroopassa saatavissa. Hyvä. Onko salissa kysyttävää Martilta tässä vaiheessa? Eipä ole, joten mennään eteenpäin ja otetaanpas palomestari Mika. Ai onko, löytyykö? Tuolta yksi, odotapa hetki, niin saat mikrofonin, niin kaikki kuulevat. Joo, tuossa Martti puhui näistä metsäpaloriskeistä. Siellä ilmeisesti jonkun verran puututtiin näihin sääilmiöihin, mutta jos Marttikin varmasti kokeneena muistaa vuosi 1972, mikä oli Lapissa. Eli oli valtavan kuiva hetki. Säätieteilijät lupas vettä, tulee kunnolla vettä, tuli ukkonen, mutta ei tippaakaan vettä. Salamaa tuli niin mampirusti. Eli se oli suurin piirtein, voisi sanoa, katastrofaalinen kesä Lapissa. Eli nämä on tämmöisiä poikkeuksellisia tilanteita, jotka kannattaa myöskin huomioida. Kyseisenä kesänä sen kuivan ukkorintaman jäljiltä muutamassa tunnissa oli yli 60 metsäpaloa Etelä-Lapin alueella. Selvä. Sitten otetaan palomestari Mika Viertola Pohjois-Karjalasta. No niin, iltapäivää minunkin puolesta kaikille. Ja, käyn tässä muutamia ajatuksia läpi, mitä on tullut yhteisissä keskusteluissa, muun muassa pelastusopiston metsäpaloseminaarissa helmikuussa. Ja, itse olen ajatusmaailmaltani vanhan liiton mies näissä metsäpaloasioissa, ja että älkää vetääkö poroja nokkaan näistä minun kommenteista. Eli Martin puheenvuorossa oli ajatus, olemmeko tuudittautuneet liian hyvään tilanteeseen metsäpalojen osalta. Ja sivuan sitä myös tässä. Samoin Martti sanoi, että pienet palot työllistävät paljon. Laskin Pohjois-Karjalasta 7 vuoden ajalta metsäpalojen palkkakustannukset. Paljonko pätäkkää menee pelastuslaitokselta metsäpalojen sammutukseen. Ja keskimääräinen palkkakustannus hehtaarin palolle oli 2700 euroa. Sitten siihen vielä muut kulut päälle. Eli pienetkin palot työllistävät, mutta pienistä paloista tulee myös kallis hinta. Ja omana heittona vielä, että olemmeko kaupungistuneet näissä metsäpaloasioissakin. Kyselin sitä pelastusopiston metsäpaloseminaaria varten pelastuslaitoksilta. Tein tämmöisen kyselyn, jossa kyseltiin metsäpalokalustosta ja varautumisesta ja valmiuden kohottamisista metsäpalovaroitusajalla ja vasteista, henkilöstön sisäisestä koulutuksesta metsäpaloasioin ja myös kustannuksista jonkun verran. Ja miten Suomessa varaudutaan metsäpaloihin, niin 18 pelastuslaitosta vastasi ja 8 ilmoitti, että heillä on metsäpalon torjuntasuunnitelma. Ja myös saman verran laitoksia ilmoitti, että heillä on turvetuotantoalueiden paloihin erillinen suunnitelma. Mutta samassa yhteydessä myös usea laitos ilmoitti, että he ovat laatimassa tai heillä on suunnitteilla joko turvetuotantoalueiden tai metsäpalon torjunnan suunnitelmien laatiminen. Yhteenvetona noista kyselytuloksista
eli suunnitelmat lisääntyvät. Pelastuslaitoksilla on ajoneuvokalustoa hyvä määrä kyselyn vastanneiden mielestä. Kalusto on uuden aikaista, uudistunutta, mutta kyselystä hyppäsi esiin myös se asia esimerkiksi, että kyselin, että onko nelivetokalustoa, kuinka paljon. Osalla laitoksista ilmoittivat, että ei ole yhtään nelivetoautoa koko laitoksella. Mönkijöitä on useassa laitoksessa minun mielestä aika riittävä määrä. Mitä on tietysti hyvä huomioida myös metsäpalokaluston osalta, niin erilaista vesihuoltokalustoa on useat laitokset hankkineet, ja nämä vesihuoltokalustohan on tämmöisessä suuressa metsäpalotilanteessa sitten hyvin hyödynnettävissä. Mutta selkeästi kyselystä tuli esille, että tämmöinen mieskohtainen metsäpalokalusto on unohdettu. Tarkoitan mieskohtaisella tämmöistä kalustaa, joka on kuitenkin sitä perustyökalua. Monessa vastauksessa tuli esille, että kunta-aikaan on meillä vielä sitä kunta-aikana hankittua metsäpalokalustoa. On meillä vielä niitä kunta-aikana kasattuja metsäpalokärrejä käytössä. Mutta selkeästi tuli niin kuin esille, että pelastuslaitosten aikaan niin tämä on jäänyt pikkusen mopen osalle nämä metsäpaloasiat. Myöskään erityiskalustoa ei ole hyvin monella laitoksella. Ihan yksittäisellä laitoksella on erityiskalustoa, jotka on niin kuin alun perin hommattu maastopalojen sammutusta varten. Ja tämän kyselyn perusteella väitän, että Suomessa metsäpalot sammuvat hyvin, mikäli ne sijaitsevat alle 500 metrin päässä raskaan kaluston kantavalta tieltä. Sitten meillä alkaa hikipisaroita tulla otsalle sekä siellä johtoportaassa että etenkin siellä suorittavassa portaassa, jos mennään siitä 500 metrin etäisyydestä pitemmälle sinne metsään. Eli meillä ei ole suunniteltu suurissa osassa laitoksissa minkäänlaista kalustoa, jotka olisi helposti kuljetettavissa pitemmän matkan metsässä. Mönkijöitä, niin kuin sanoin, että on käytössä, mutta onko aina maasto kulkukelpoista mönkijöiden osalla. No, metsäpaloriskit Suomessa, tiedämmekö niistä mitään? Palvelutasopäätöksessähän vilahtelee aina tämä pelastustoimen riskien analysointi. Ja niin kuin tuossa ruotsalaisen kollegalle esittämässä kysymyksessä sanoinkin, että riskianalyysit on aina lähellä ollut sydäntä, niin meillä analysoidaan tosissaan näitä rakennuspaloriskejä. Nykyisessä riskianalyysimallissa huomioidaan rakennettu kerrosala siinä ruudussa, asukasluku siinä ruudussa. Sitten tarkastellaan liikenneonnettomuuksien määrää siinä kyseisessä riskiruudussa. Riskiruudun kohottamista voidaan harkita, jos ruudussa on riittävä määrä kiireellisiä pelastustehtäviä. Eniten jurppii minua se, että kiireellisiksi pelastustehtäviksi ei tässä riskianalyysityössä huomioida maastopaloja ollenkaan. Ne blokataan pois sieltä. Olemmeko taas kaupungistuneet? Esitän kysymyksen. Sitten kuitenkin tämän riskianalyysin perusteella tehdään palvelutasopäätös, joka vaikuttaa resurssointiin, kaluston hankintaan, kaluston sijoituksiin. Eli olemme tavallaan unohtaneet tämänkin asian. Tiedämmekö tällä hetkellä pelastustoimessa, missä meillä on syttymisherkimmät metsät? Meillä on ehkä jotain hihasta ravistettuja näkemyksiä tai olettamuksia. Minä en ainakaan tiedä tällä hetkellä kaikkea syttymisherkimpiä alueita omalta alueeltani. Entäs latvapaloherkimmät alueet? Onko meillä niistä tietoa? Ja sitten tuo vielä viimeinen kysymys. Voisiko nämä tiedot olla valmiina meidän johtamisjärjestelmässä, joko nykyisessä pekeessä tai tulevassa kejossa? Ja tässä pohjaan ajatusmalliin. Pohjois-Karjalan pelastuslaitoksella olemme ideoimassa tällä hetkellä tämmöistä hanketta, että miettisimme muutamia
vaihtoehtoja, kuinka kartoittaisiin näitä metsäpaloriskejä. Tämä ei ole niin kuin, me hyödynnettäisiin näitä Hämeen ammattikorkeakoulun tuottamaa tietoa, metsien paloriskiainekset kirjassa, jossakin viitataan esimerkiksi siihen samaan Metlan tutkimuksiin ynnä muuhun. Tässä on ottanut Lieksan alueelta tämmöisen karttaleikken. Lieksa sijaitsee jonnekin tänne puolelle, kartan ulkopuolelle sijoittuja. Miksi tämä on niin omituisen näköinen kartta? Tuossa punaiset, mustat ja harmaat viivat on tieverkkoa. Tämä on MapInfolla pyöräytetty tämmöinen. Ja tässä on nyt se minun mainitsema 500 metriä tieltä, mihinkä me pystymme ajoon. Mihinkä oletan, että pystymme ajoneuvosta käsin hyvin toimimaan. Ja kuten huomaatte, niin no, täälläkin löytyy sellaisia alueita, jotka on niin kuin aika vaikeasti tavoitettavista. Puhutaan kuitenkin keskisestä Suomesta. Lapissa näitä alueita on huomattavan paljon enemmän, mutta keskisessä Suomessakin löytyy tällaisia alueita. Tämä työ meillä on vielä kesken. Tätä pitää tarkastella metsäpaloriskien osalta tarkemmin. Tässä otan esimerkiksi tämmöisen alueen, rajoittuu Venäjän rajaan. Tuossa on alue, suurin piirtein 30 kilometriä pitkä alue, 10 kilometriä leveä alue. Alueelle menee tasan tarkkaan. Se on saari käytännössä, jokien rajaama alue, jokien ja järven rajaama alue, menee yksi tie. Vanha ponttoni silta tuohon menee tuohon rajavyöhykkeen reunalle, niin kauhulla ajattelen tätäkin aluetta. Juuri tämä äsken mainittu kuiva ukkosrintama, kun menee tuo alue yli, niin eipä tarvinnut viikkokaussiin tulla tuolta alueelta pois, kun siellä sammutetaan. Alue on luonnonsuojelualuetta. Siellä ei ole kirves heilunut varmaan. No veikkaan, että 70 vuoteen ei ole kirves heilunut tuolla alueella. Ja esimerkiksi viime kesänä oli alueella kaksi maastopaloa tuossa alueella ja täällä alueella. Onneksi olivat aivan järven rannassa. Tähän alueelle tullessa palossa vielä niin tuli semmoinen, että 7 kilometriä matkustettiin vielä veneellä sinne. Se oli lähin paikka, mistä niin kuin helposti saa kaluston kuljetettua veneellä sinne alueelle. No okei, eli 500 metriä lähimmästä tiestä. Sitten pitää olla semmoista kalustoa, joka on helposti kuljetettavissa. No tähän pohjaan ajatellen johtamista. Olisiko helppo, jos meillä olisi vastaavasta alueesta, eli nyt tarkastelemme tätä aluetta seuraavassa diassa. Olisiko helppo johtamisen kannalta, jos meillä olisi johtamisjärjestelmässä olemassa tämmöinen kartta? Tämä perustuu Metsähallituksen laatimaan kuvioittaiseen paloriskikarttaan. Se on viime vuoden loppupuolella tehty yhden tämmöisen metsäpalojen kehittämishankkeen tiimoilta tämmöinen analyysi. Eli tässä alueella kuvataan, että missä on täällä luonnonsuojelualueella syttymisherkimmät alueet, ja ne näkyvät tässä punaisella tässä kuvassa nämä alueet. Ja seuraava dia on tästä jalostettu vähän eteenpäin sitten niin kuin johtamisen kannalta myös. Tässä on saman alueen latvapaloriskit. Ja kuten huomataan, suurin latvapaloriski alueella on tällä alueella, kun mennään edelliseen diaan, niin siellä ei ole kuitenkaan suurin syttymisriski. Eli tässä huomataan tämä metsän rakenteellinen ero tuolla alueella. Joo, eli tämä tosissaan pohjautuu siihen tavallaan tutkimushankkeessa, jota esitellään siinä Suomen metsien paloainekset kirjassa. Syttymisherkkyys ja latvapaloherkkyys. No kuinka tällainen materiaali kootaan sitten, ja mikä olisi niin kuin ideana, kuinka sitä voisi jatkossa jalosta eteenpäin, niin
Suomessa on jo muutaman vuoden aikaan maanmittauslaitoksen toimesta laserkeilattu metsävarantojamme. Eli laserkeilauksella saadaan kohtuullisen niin kuin, tarkasti ja tehokkaasti, mutta myös kustannustehokkaasti selville meidän metsäomaisuus ja se metsässä oleva biomassan määrä. Laserkeilauksella saadaan myös selville samalla maanpinnan muodot siltä alueelta, jotka on esimerkiksi hyödynnettävissä sitten, kun arvioidaan maaston kulkukelpoisuutta esimerkiksi maastoliikennevälineillä, mönkijöillä ynnä muilla asioilla. Ja toinen iso asia tosissaan tämä puuston koostumus, eli voidaan määritellä, tällä voidaan laserkeilauksen perusteella niin kuin analysoida, että kuinka paljon puun massasta sijaitsee latvassa, missä on puuston oksarajan korkeus ja mitenkä puuston tiheys sivusuunnassa, mitenkä tiheä puuston tiheys sivusuunnassa. Ja näistä juuri saadaan sitten nämä syttymisherkkyydet ja latvapalo herkkyydet karata tehty. Nyt tässä seuraavassa esityksessä niin tämä on tehty tuonne yhden toisen hankkeen tiimolta tuonne Lieksan Kolin kansallispuiston lähelle tämmöinen koemallinnus yhteistyöyrityksemme, tämmöinen Arbonaut-niminen yritys Joensuussa tekee paljon metsäyrityksille tämmöistä analysointia, toimittaa muun muassa pelastustoimeen tänne PEKE-järjestelmän karttamateriaaleja. Niin heillä on kanadalainen projektityöntekijä Janice Burns ollut töissä, ja hän on tehnyt tällaisen kartoituksen, että kuinka tätä paloriskiä voitaisiin määrittää. Ja laserkeilausaineista saatu tuo tieto on analysoitu siten, no siinä kaikennäköisiä hilaruudukoita on samalla lailla kuin pelastustoimen riskianalyysissäkin, mutta tässä on hyvin pienet hilaat, on 16 metrin hilaat ja 4 metrin hilaat tiettyjä asioita tarkastellessa. En itsekään ole sen enempi tästä asiantuntija. Aineistosta voi laatia hyviä karttoja. Karttoja sitten. Mutta tässä on se laserkeilauksen aineiston tulos, ja esimerkiksi tässä niin pystytään katsomaan, mitenkä pystysuunnassa tuo pystysuuntainen oksiston jatkuvuus vaihtelee eri alueilla. Eli näppihäiriö. Täällä vasemmassa reunassa niin näkyy näitä pisteitä on alhaalta ylös saakka, niin siellä on matala latvusraja. Tässä on palokuormaa koko puun pituudelta alhaalta ylös saakka. Täällä oikeassa reunassa taas sitten nähdään, että pisteet on täällä yläreunassa, eli siellä on niin sanottu pylväsmetsää, ja tavallaan täällä ei maapalo pääse hyppäämään latvaan sitten niin herkästi. Vaakasuuntaista jatkuvuutta vähän huonosti näkyy, kun on noin kirkkaat valot. Näkyykö se? Ei näy tuoltakaan puolelta sen paremmin. Tässä kohdassa on suo, täällä on näitä täppiä ja täällä on täppiä, ja tässä alueella ei ole yhtään täppiä, niin tässä on selkeä niin kuin palokatkon paikka. Tuolla sitten täällä on vaakasuunnassa hyvin voimakasta tihentymää tässä aineistossa, eli siellä on niin kuin selkeä latvapaloriski tuolla alueella. No, kuinka tämä voisi olla sitten tämä sama näkymä siinä meidän pelastustoimen kenttäjohtojärjestelmässä pelastustyötä johtavan henkilön käytettävissä? Tuossa on nyt se sama kuva, mitä äsken katsottiin, niin kuinka se ilmentys kartalla. Eli tässä on tarkasteltu sitä latvuksen jatkuvuutta pystysuunnassa. Kuinka alhaalta se latvus lähtee ja mitä ylemmäksi menee. Eli mitä vihreämpi alue on, niin
sen korkeammalla se latvus on alun perin. Eli tällä alueella ei niin herkästi maapallo nouse latvaan, kun taas täällä punaisella alueella se latvapallon riski on selkeästi olemassa. Ja tässä se ehkä näkyy vielä paremmin. Eli vihreä alue käytännössä näyttää luonnossa tällaiselta, siellä on hyvä näkyväisyys ja oksat on korkealla. Taas punaiset alueet, niin ne on tämmöistä lähes läpipääsemätöntä ryteikköä, ja täällä on just palon mahdollista nousta helposti latvaa. No, mitä muuta siinä, että meillä on käynnissä tällä hetkellä tämmöinen hankesuunnitelma ollaan parasta aikaa virittelemässä ja haetaan ulkopuolista rahoitusta, että pystyttäisiin tekemään koevedos tämmöisestä. Tämä ei ole vielä tällä hetkellä ehkä koko Suomeen järkevää tehdä. Noin 50% Suomen metsäalasta on tällä hetkellä laserkeilattu. Ja laserkeilausta tehdään vuosittain maan mittauslaitoksen toimesta eteenpäin. Pohjois-Karjalan osalta, jos otetaan metsähallituksen omat laserkeilausaineistot siihen mukaan, niin päästäisiin suurin piirtein 75-80% kattavuuteen. Että jos me saadaan tämä hanke pystyyn, niin me todennäköisesti vetäisiin tämän Pohjois-Karjalasta semmoinen koevedos, ja jos saataisiin siitä jonkunlainen luonnos meidän johtamisjärjestelmään, että se olisi pelastustyönjohtajan käytössä ja pystyisi hyödyntämään sitä sammutustoiminnassa. Mielellä voitte lähestyä sähköpostilla minua, jos on ideoita tässä. Eli loppuyhteenvetona voisi sanoa sitä, että elämmekö metsäpalojen osalta niin valmissa maassa, etteikö meillä olisi mitään uutta ideoitavaa. Pitäisikö meidän edelleenkin miettiä sitä kalustoa ajatuksella silleen, ja jokainen voi tätä niin kuin oman pelastuslaitoksen osalta pohtia, että kuinka hyvin oman paloasemasi henkilöstö kykenee toimimaan metsäpalossa, jonka etäisyys on kilometri tiestä. Kiitoksia. Kiitos. Ja otetaan tähän ensimmäinen vastaus toiselta puolelta Suomea, eli Satakunnasta, Jorma Virtanen. Mitenkä on kilometri tiestä? Kyllä se haastava on kaiken kaikkiaan. Ja tuossa kun alussa kysyt, onko meillä sitten Suomessa tämmöinen palo mahdollista, mitä Ruotsissakin on, niin kyllä minun näkemykseni on, että kyllä se on. Se mitä Martti tuossa äsken sanoi, niin ollaanko me tuudittauduttua? Kyllä sekin pitää paikkansa. Jos me mietitään nyt tätä Ruotsin paloa tuossa, mitä äsken kuunneltiin, niin metsäalan ammattilainen sanoisi siihen näin, että eihän tuossa meillä mitään opittavaa ole. Mutta mitä palokuntalainen sanoo? Meillähän biomassa, eli se kuusisto, mikä siellä näkyy siellä kuvissa, niin se on aivan sama se kasvusto, mitä meillä täällä Suomessakin on. Meteorologi Ari tuossa äsken antoi ymmärtää, että metsäpaloindeksit ovat ihan samaa luokkaa täällä meillä koti-Suomessa kuin naapuri Ruotsissakin. Ja miten se sitten vaikuttaa näihin paloihin, niin kyllä se on näin, että se noin 20 vuotta sitten Tammelan metsäpalo on meille hyvinkin läheinen. Jos me ajatellaan tätäkin kevättä, mikä alkaa tästä länsirannikosta Turusta ja päättyy aina tuonne Vaasa-Jyväskylä-akselille, niin kuinka paljon meillä on ollut lunta, kuinka paljon meillä on satanut viime aikoina, niin nyt kun puusto lähtee kuukautta aikaisemmin kasvamaan, missä on maankosteus ja niin edelleen, niin väitän, että meille palokuntalaisille tulee kiireinen kevät. Näin se taitaa olla. Onko salissa kysyttävää? Tässä olisi parille kysymykselle vielä aika. Pidetään sitten pieni tauko ja sitten se tuolta löytyy laidasta. Joo, kiitos Harri Etlonka. Niin tässä askarruttaa, kun on toisaalta myöskin geologi myöskin näiden riskinhallinta-asioiden lisäksi, niin jollain tavalla kuitenkin sen suhteuttaminen, että maaston siis rikkonaisuus, kallioisuus, maapeitteen paksuus, niin nämä on kumminkin niin kuin tekijöitä,
et sen tavallaan niin kuin metsän peitteisyyden lisäksi. Ja pistinpä nyt huvikseni tuonne tuon biodiversiteettikysymyksenkin, että jos täällä nyt olisi joku ötökäistutkija mukana, niin voisi olla vähän siitäkin huolissansa, että kun se ajatushan kai on ollut, että nämä luonnon metsät nimenomaan tietyllä frekvenssillä myöskin palaa, että tämänkin todellisuuden kanssahan meidän pitää pystyä elämään. Plus sitten tietenkin, että mihin resursseja niin kuin voi olla. Mutta vaikka on sitä mieltä, että tämä palo voi samanlainen palo ja yhtä hankala kuin Ruotsissa tapahtua Suomessa, niin meidän pitäisi kuitenkin sovittaa sitten myös tähän meidän geologiseen todellisuuteen. Kiitos. Voisin tuohon vastata sillä lailla, että kyllä se ihan pitää paikkansa, että suomalaisen topografia on mäkiä ja olakeita alueita, ja kyllä nimenomaan nyt sitten kun puhutaan puun kasvustosta, niin meillä on erittäin vanhaa puustoa ja erittäin nuorta puustoa. Ja nyt kun ollaan katsottu, niin siellä ollaan sitten kaljosilla rinteillä hakattu näitä puita, ja miten se palo siitä etenee, niin kyllä siellä ihan tämä sama malli Suomessa on, mitä Ruotsissakin näkee, että ilmamassan yläpuolelle lähtee palomassaa, mikä sytyttää ympärillä olevan muun kilometrien päässä palaamaan. Tästähän meillä on hyviä kokemuksia Suomessa muuten aikaisemmin jo. Että kyllä tämä metsäpalojen torjuntasuunnitelmassa tämä geologisuus pitäisi kyllä huomioida myöskin samalla, niin kuin tuossa Mika kertoi myöskin näistä laserkeilauksista ja niistä biomassoista, minkälaista puukasvustoa on sitten erilaisilla alueilla Suomenniemellä, koska Varsinais-Suomessa ja Satakunnassa on samanlainen puusto, mutta taas sitten kun lähdetään Martin alueelle, niin puusto on vähän erityyppistä johtuen ihan puhtaasti pakkas- ja talviolosuhteista. Täällä on kysymys, että millä foorumeilla pelastustoimi tekee aktiivista vaikuttamistyötä metsäpaloja ennaltaehkäisevien toimien lisäämiseksi? Löytyykö täältä vastausta? No siinä mielessä voin tuohon vastata, että meillä on semmoinen epävirallinen hanke tuossa nyt ehkä sitten ollut, missä yhteistyössä ollut pelastusopisto ja sitten Lapin tämä Pentti Kurttilan osasto, mikä siellä on näistä lentosammutustoiminnosta vastaan. Nythän järjestettiin viimeinen tämmöinen metsäpalojen operatiivinen päivä tuolla pelastusopistolla kaksipäiväisenä ja siitä sitten Rami Ruskan sisäasiaministeriön puolesta, mikä vastaa näistä toimista, niin hänen mielestään tämä tulee olemaan joka vuotinen tilaisuus ja tämä ehkä varmaan ministeriön edustajia täällä on paikalla voi sitten vahvistaa sen, että keväistä yhden päivän tapaamista Helsingissä ei ole, vaan jatketaan tätä ja syvennetään näitä asioita siellä pelastusopistolla niin pitkälle, että saataisiin valtakuntaan aikaan sitten metsäpalosuunnitelma ja nimenomaan näiden laserkeilauksen ja niin geologisin vaikutuksen kuin muihinkin otettaisiin huomiota. Hyvä. Ja sitten sieltä kysymys. Joo, tervehdys. Olen palomestari Pentti Vartanen Keski-Suomen pelastuslaitokselta ja itse olen 70-luvulla aloittanut palokuntauraani tuolla Kainuussa, Kuhmossa, syntymäkotipitäjässä ja muistelen sieltä niitä 70-luvun loppupuolen isoja paloja, niin siihen aikaan yöllä yleensä tyyntyi ilmat, onko ilmasto nyt muuttunut. Me varauduttiin aina siihen silloin, että yöaikaan kun tyyntyi, niin otettiin koneita ja koneilla tehtiin niitä palokatkoja, katuja, käytäviä. Nyt tuntuu taas, kun itse tuolla maastopaloja Keski-Suomessakin on ollut sammuttelemassa yötä myöten, niin säätyyppi, onko se muuttunut niin, että yölläkin tuulee pahuksen paljon ja ei taho saada niin kuin yöaikaa edes rauhaa sille, että pääsisi tekemään niitä palokatkoja sinne. Ja Sari vastaa tähän ensin. Joo, niitä tuulia on mittailtu. Ei ole mitään selvää niin kuin, trendiä nähtävissä, että ei, siis havaintojen mukaan että ei voi sanoa, että selvästi olisi säätyyppi muuttunut silleen. Joo, tämä oli tosi hyvä kysymys ja muistutus meille kaikille. Nämä Mikan kehittämishankkeet ja muutkin kehittämishankkeet niin ovat ihan tervetulleita ja se kartta-aineisto paranee kaiken aikaa ja digitaalisesti se täytyy saada myös pelastusviranomaisten käyttöön. Mutta
näitä vanhoja konstojakaan ei pidä unohtaa. Eli voimaa olla pitää ja etupainotteisesti ja hyödyntää totta kai maasto-olosuhteita, mutta myös sitä yöaikaa, niin kuin aina ennenkin tehty. Se, mistä olen huolissaan, on, että mistä sitä voimaa ja resurssia, henkilöstöresurssia sitten isoon paloon saadaan, koska sinne pitää olla niitä sammuttajia. 60-70-luvulla vielä saatiin, silloin käytettiin siviilejä, saatiin puolustusvoimilta satoja miehiä. Mitä sieltä tänä päivänä saadaan? Hälytyskomennuskunta tai tukikomppania, 30 miestä, ja siinäpä se tahtoo olla. Siviilien käyttö on täysin, voi sanoa, että poissuljettu, kyseenalaista. Ja myös niiden varusmiesten käyttö siellä kärjen katkaisussa, niin sammuttamisessa, niin eipä siitä taida tulla mitään, enemmänkin huolto- ja tukitehtäviin. Mistä joukot saadaan suuren palon sammuttamiseen? Siinä onkin hyvä kysymys, joka jää tässä ilmaan leijumaan. Kiitoksia keskustelijoille, kiitoksia alustajalle ja annetaan vielä aplodit. Päästetään keskustelijat pois, mutta pyydetään Veera tänne lavalle tekemään pieni yhteenveto ja kertomaan illan ohjelmasta.